Moro! Mä oon Kike. Saatat tuntee mut itse isäntänä, mutta tänään meillä on firma pystyssä. Ja firmana halutaan auttaa ihmisiä suojautumaan pahan valvonnalta. Sen takia tänään lähdetään Tullintarille kaivamaan ihmisiä ulos Kasiaaltojen syvimmistä syövereistä. Kuten arvata saattaa, tää on ihan täyttä paskaa. Lähdetään jäynään. Tässä jäynässä komeat ja fiksut jäynäjämme yrittävät saada ohikulkijoita uskomaan, että kännykät lähettävät outoa signaalia paikannuspalveluihin, vaikka niiden GPS-palvelut olisivatkin pois päältä. Onneksi tätä signaalia voi harhauttaa monin menetelmin, joita jäynättävät pääsevät kokeilemaan. Jotta jäynä olisi toden tuntuinen, ovat jäynäjämme luoneet ohjelman, joka näyttää kännykän sijainnin GPS:n kaltaisesti käyttämällä tätä mysteeristä signaalia. Kun jäynätty harhauttaa signaalia, kännykän sijainti ohjelmassa lähtee harhailemaan. Oikeastihan mitään signaalia ei harhautella, vaan kaiken takana on yksi meistä, joka ohjaa kännykällä näkyvää kuvaa. Moro! Olisiko teille hetki aikaa tuohon meidän pisteelle? Meillä olisi sinne kerrottavaa meidän uudesta startup-firmasta. Tosiaan se on semmonen, että sähän tiedät, UMS laittaa GPS:n päälle, niin satelliitit paikantaa sut säteilyn avulla. Niin mutta siinä on semmonen ongelma, että siitä on huomattu semmonen tietoturva-aukko. Että kun sä pistät sen GPS:n pois, niin sä voisit olettaa, että sua ei pystytä seuraamaan. Mutta se on todellisuudessa pystytään, koska ne satelliitit lähettää semmoista 8 aaltoa. Sitten kun katsottiin jo vähän oskiloskoopissa, että miltä näyttää tuo signaali, niin ota vaikka tuo käteen, siinä näet oma sijainti. Sitten tämä meidän nuorempi tekniikka niin keksitään nimityksen 8 aalto, koska huomattiin, että se lähettää semmoista tietyn muotoista aaltoa, että se saadaan niin poistettua tekemällä pientä kahdeksikkoa. Pystyttiin. Ensin niin lähdettiin kokeilemaan yksi meidän nuorempi tekniikko päätti, että jos sillä tekisi vain 8, kokeilepa tehdä 8 sillä, niin lähtee ihan niin kuin kännykällä 8. Ihan 8 oli. Oikein? Joo. Kyllä. Huomaat sitä näytöstä, niin Joo. se laittaa semmoisen pienen interferenssin siihen. Ja Apua. Se oli vielä tosi pieni efekti. Oltiin vielä aika tarkasti kuitenkin oikeassa sijainnissa. Niin jos tehdään silleen, että tässä on nyt tilaa kävellä, niin kävelet semmoista 8 muotoista reittiä. Siitä se nimi tulee, 8 aalto. Jos kävelet tuossa 8, ympyrää tuossa teet isoa 8. No, siis se on aika hyvä. Hetken aikaa. vilkuille samalla sitä kännykkää, että kuinka se lähtee vaeltelemaan se liike sinne. Niin. Kyllä, nyt Joo. huomattavasti ja Tuolla tarkkuus päästiin kärsii. parhaimmillaan tonne Inariin asti. Joo, silloin kyllä kaveri käveli jo aika isoa 8 ja aika Joo. todella oli vauhti päällä kyllä siinä. Että... Tää on yksi meidän prototyyppi. Kappa HD-matto. Ja sisältää helvetin pieniä transistoreita. Samanlaisia löytyy prosessoreista. Sen päälle kun kävelee kautta hyppii, niin saadaan myös voit kokeilla, älä nyt sen polven kanssa hirveästi hyppi, mutta siihen kun meet ja vaikka hypit siinä, niin Kun se GPS toimii sillä, kun siitä lähtee semmoista sähkömagneettista säteilyä, se yrittää osua tuohon laitteeseen, mutta osa siitä menee ohite ja tuohon maahan. Sitten sieltä tulee sun kehon kautta tuohon laitteeseen. Mutta tällä matolla tai sillä kumisaappaan pohjalla käytännössä estetään se sun kontakti maan kanssa. Ja jos yhtään kiinnostaa, että miten tämä toimii, niin me heitään tuossa meidän imat ja tuo IFY-aallot ihan täysin nollaan ja saadaan sillä semmonen hyvä tulos tähän. Siinä menee hässit ihan sekaisin. Joo. Tää on nyt pinnoitettu tää sateenvarjo tietyllä maskulla, semmonen nanomateriaali, jossa on saatu hiilikuidusta semmosia 8. Ja sitten niin jos tän aukaisee ja kytkee puhelimensa kiinni, niin se ottaa sen signaalin sieltä, kauppaa sen ja tää estää sen kulkeutumista eteenpäin. Kun tuota 8 tehtiin tuossa äsken näin niin tällä horisontaalisesti, niin jos tehtäisiin sama vähän niin vertikaalisesti, että niin tekee kyykkyjä, se luo vähän semmoista 8-efektiä siihen, niin se pitäisi myöskin heittää vielä vähän kauemmas tuolta. Kokeilepa vaikka siitä hieman tämmöistä keskipäivän lihastreeniä. Noin. Ei sitä enää Kokeilepa kans sitä korkeuseroja, että kuinka se vaikuttaa siihen. Niin se lähtee ihan katoppa, päästiin jo kauas. kokeilla siitä tuohon maton päälle, että miten vaikuttaa tuohon signaaliin. Sitten vielä pidät vaikka sitä sateenvarjoa sinne päälle ja teet vaikka vähän sitä 8 vaikka sillä puhelimella tai jotain. Tulee tämmönen kombo justiin, niin katsotaan, että No niin, lähdettiin heti Tampereelta melkein pois. Joo, näköjään. Joo. Jos mä kuolen metsään, niin sit kukaan ei löydä. Itse asiassa
Normi GPS toimii ihan niinku huoletta. Tai mitä mieltä oot? Onko niinku... Mun mielestä tää on ihan helvetin hyvä. Se on mun mielipide. Joo. Ja kuule voitais antaa sulle tuo meidän flyeri tästä näin, että niinku näet, että mitä kaikkea siinä on. Ja siinä on ihan perus flyeri ja toiselta puolelta näet tuo tekniset tiedot. Meillä on flyereita tuossa. Siellä on toisella puolella on sitten vielä tarkempaa informaatiota. Anna meidän flyerin mukaan, niin siinä on meidän perusflyeri ja toiselta puolelta näet meidän tekniset tiedot ja kaikki yhteistiedot. Oot varmaan tekkarijaanista kuulla. Oletteko te patenttia hakenut? Ei ollut vielä etsitty. Jäynä patentti vaan. Jäynä patentti ainoastaan. Oot vissiin kuullut teekkarijäynästä. Se se tärkeämpi, että ootte varmaan tekkarijaunista kuullut joskus. Hyvää vappua! Joo.